Jos mä käyn shoppailemassa, en mä hirveästi käy, mutta kun mä käyn, niin mä menen Fuencarral-kadulle. Siellä on paljon kaikennäköisiä sekä merkkivaatteita että ei ollenkaan merkkivaatteita, että sieltä löytää jotain. Riippuu siitä, mitä tarvitsee, mutta että niin kuin sekä kallista että halpaa ja käytettyä ja ei käytettyä. Siellä on kaikennäköistä, se on tosi kiva katsoa. Hei, moni suomalainen shoppaaja ei tiedä sitä, että monet merkeistä on espanjalaisia. Joo. Siis on Zara ja Mangot, Massimo Dutti, Pull ja Bershka. Ja suurin osa niistä itse asiassa kuuluukin Inditex siihen ryhmään. Espanjalaisen ryhmään, joka Espanjalaisen Inditexin. Se on Amancio Ortegan, Espanjan rikkaimman miehen tämmönen yritysketju. No ihme, jos sillä on 15 miljardin liikevaihto, niin kyllä hänellä on jäänyt varmaan rahaa taskuun vähän. Mä luulen, että on. Itse asiassa sanotaan, että Amancio Ortega koko elämänsä aikana ei voisi käydä kaikissa liikkeissä, mitä hän omistaa. Niitä on niin monta tuhatta. Niitä on tullut niin paljon ympäri maailmaa. Joo. Hei kuule Emilia, mä oon aina halunnut nähdä aidon boinan. Voitko sä näyttää? Joo, baskimaalainen baskeri. Mennään tämmöiseen hyvin perinteiseen madrilaisen sombrereriaan. Sombrereriaan? Nää on kuule kadonneet Suomesta ajat sitten. Niin, no täältä vielä löytyy. Hei, täällä on valtava valikoima. Hola. Eikö se? Hola, ¿cómo estamos? Hei, kysyt sä vähän, että mitä kaikkea täällä on tarjolla, kun tässä on tämmönen valikoima? Joo, sí, queríamos preguntar qué tipo de sombreros tenéis, que tenéis aquí algunos muy bonitos. Ahora en temporada de verano, pues normalmente trabajamos sombreros en fibras naturales y hay diferentes estilos. Este, por ejemplo, es el famoso Panama Hat, que es el realizado en Ecuador a mano. Entäs nämä muut tässä? ¿Y los otros? Pues este es también otro estilo fedora, igual que ese de ala ancha, claro. Pero en este caso es de un material que se llama sisal, que también es natural. Luego, sin embargo, este de aquí tiene una forma muy particular, que es esta forma redonda, y se llama pork pie porque recuerda a una empanada de carne que comen en Inglaterra. Can you put it on? Yeah! Oh, qué guapo, oye. Así es como lo lleva Frank Sinatra. Frank Sinatra, ok. Frank Sinatra muuten pitikin. Y así es como lo lleva la gente del jazz de Nueva Orleans y... efectivamente. Muy sitten on se boina, minkä mä haluan nähdä. Jos ei kertoa sitten siitä. espanjalainen, baskimaalainen boina. Eso es. Esta es pequeñita para mí, pero esta es la típica boina española que se fabrica actualmente en el País Vasco. Sí. Y bueno, la verdad es que cada vez se está recuperando un poco entre la gente joven el uso de la boina. De la boina, que se utilizaba antiguamente. Antiguamente era mucho más habitual y hubo unos años donde el sombrero y la gorra no se utilizaban. Se utilizaba la boina. Y se utilizaba la boina y se está recuperando el sombrero y la boina. Jaskasta tuli baski. Hieno. Mun koko 58, vähän pieni. Vähän pieni. Le queda un poco pequeño. Un poquito pequeño, pero sí. Nyt kun suomalainen mies haluaa tuolta valita joko sombreron, borsalinon tai tämän boinan, niin täytyy tulla siis Hortaleza numero 13. Ja onko tää Joks? Joks. Eli Y, se on Yllä Joks. Ja Hortaleza 13. Está en el número 13, ¿verdad? Hortaleza. Correcto. Perfecto. Muchas gracias, señor. Nada, Muchísimas gracias. Oye, encantada, guapo. Un placer. Gracias. Bye bye. Hasta luego. Adiós. Buen día.